olipas meillä HOK-elantolaisilla hieno vuosi. Saatiin aikaan vaikka mitä. Tiivistäen se meni näin. Asiakasomistajuus. Meidän kasvavan ja kannattavan osuuskauppatoiminnan sydän sykähteli vuoden aikana ennätyksellisen suuresti. Saimme kymmeniä tuhansia uusia omistajia joukkoomme. Ilolla saimme myös maksaa ennätysmäärän bonuksia asiakasomistajillemme. Innostus asiakasomistajuutta kohtaan on merkki vetovoimastamme. Aivan kuten kasvava kiinnostus liittyä duunikaveriksi voittavaan joukkueeseemme. Vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia nimittäin riittää. Vuosi toi meille monta uutta, innokasta työkaveria. Haluamme olla palvelualan paras työpaikka. Tässä porukassa tuetaan toinen toisiamme ja onnistutaan yhdessä. Hyviä asioita syntyy ja niitä myös jaetaan. Meidän väelle vastuullisuus on iso juttu ja ennen kaikkea konkreettisia tekoja paremman huomisen hyväksi. Tästä mainioina esimerkkeinä meidän HOK-elantolaisten idea Hyvikki Hevistä sekä yhteinen päätös joululahjoituksesta nuorten mielenterveystyöhön. Uudistimme ja avasimme paljon uusia toimipaikkoja, mikä tarkoittaa myös enemmän asiakaskohtaamisia. Ja niissähän se taikuus tapahtuu. Ainutlaatuinen HOK-elantolainen asiakaskokemus. Se on vahvan tuloksemme perusta. Hei, loistavaa työtä! Upeita onnistumisia ja kasvua syntyi monissa liiketoiminnoissa. Menestyksemme mahdollisti myös tuntuvan tulospalkkion koko henkilöstölle joulukuussa. Yhdessä tehty, yhdessä ansaittu. Kiitos meille kaikille HOK-elantolaisille ja asiakkaillemme.